Aurinko paistaa aina alpeilla, näillä keleillä ei kauan kalpeilla. Ja jos ei paistaisikaan alhaalla kylissä, niin paistaa pilvien päällä vuorten sylissä. Sukset olalle vie, astu kabiniin, se vie monessakin mielessä sun taivaisiin. Hei papparipa, ava kohta skimpataan, nyt hiihtoloma on, pannaan haisemaan. Oi näitä maisemia, ne saa hiihtäjälle kantapäähän kutinaa. Puuteria, pöllytellä päivällä ja illalla saa. Ja pukkelia, kun on kumpareikko aikaan saa tutinaa. Hiihtoloma on kiva kun on mukavaa. Kiva kun on mukavaa. Tervetuloa mukaamme Sunski-videomatkalle Itävallan, Italian, Ranskan ja Sveitsin hiihtokohteisiin. Mutta aivan aluksi muutama sana sinulle, joka et vielä ole päässyt kokemaan alppiloman riemuja. Sunski-alppilomat ovat aurinkomatkojen järjestämiä hiihtomatkoja Keski-Euroopan kohteisiin.